se on naisten valtteriliikon välierää. Helsinki Roosters Pietari Valtteriis. Aloitetaan esittelemällä ottelun tuomarista. Päätuomarina meillä toimii tänään Jani Siti. Avutuomarina Mika Oleranta. Linjatuomarina Mustafa Kustelant. Rajatuomarina Petra Elovanta ja takatuomarina Otto Tikkanen. Ja seuraavaksi toivotetaan tervetulleeksi vieraille joukkue Pietari Valkyries! Tervetuloa tosiaan seuraamaan naisten Ahterliigan välierää, eli peli on julmaa sillä tavalla, että tästä voiton joukkue siirtyy finaaliin, jossa vasta asettuu Helsinki Wolverines. Tuon tämän päivässä aikaisemman ottelun voittaja. Ja samalla sitten kun joukkueet valmistautuvat tuohon kolikon heittoon, eli päättämään siitä, että kumpi aloittaa pelin potkaisemalla ja kumpi vastaanottamalla, niin käydään läpi sääntöjä. Eli tosiaan kenttä on 100 jardia pitkä ja tuon 100 jardin molemmista päistä löytyy maalialueet, jotka näkyy tuommoisella G-törpöllä merkittynä ja maalialueen nurkissa on noita pyloneita. Joukkueella on tavoitteena edetään 10 jardia 4 yrityksellä, jonka jälkeen saa uudet yritykset siitä, mihin viimeinen peli päättyy. Jos uusia yrityksiä ei saada, niin joukkue voi myös luopua pallosta lentopotkulla. Pisteitä saa 6 pistettä, kun kuljettaa tai heittää ja ottaa kiinni pallon tuolla vastustajan maalialueella.
ja sitten taas kenttäpotku maalilla saa 3 pistettä. Jokaisen touchdownille 6 pisteen pistesuorituksen jälkeen voi joukkue yrittää lisäpisteitä joko 1 tai 2 pisteen arvoisesti, 1 piste potkaisemalla ja 2 pistettä pelaamalla. Ja näyttää siltä, että Valkyries tosiaan ottaa vastaan palloa, eli ensimmäinen puoliaika. Valkyries ottaa palloa ja sitten kun toinen puoliaika alkaa, niin sitten tuokin rooli vaihtuu. Ja pelataan tosiaan 4 neljännestä ja jokaisen neljänneksen jälkeen myöskin tuo hyökkäyssuunta vaihtuu. Tuomareita meitä löytyy täältä kentältä tuolta laidoilta ja tuolta keskeltä peliä. Ja sitten jos joku tuomari näkee virheen, niin virheen merkiksi lentää tuommoinen keltainen liina kentälle ja siinä vaiheessa odotetaan, että tuomitaan sitten mahdollinen rangaistus. Rangaistuksia tässä pelissä jaetaan ne koko joukkueelle 5-15 jaardiin. Ja sen jälkeen aina sitten tuo seuraava yritys joko siirtyy eteenpäin tai taaksepäin, riippuu kummalta näkökulmasta tästä katsoa, mutta aina sitten siihen vaikuttaa myöskin tuo down markeri, että uudet yritykset voi saada myös sillä virheellä. 11 pelaajaa molemmilla puolella kentällä. Enempää ei saa olla, vähemmän voi olla, mutta tietysti ei toivottu. Hyvä lyhyt potku sinne. Nuori 14 lähtee kantamaan pietarilaisilta ja hyvin rikkoo taklauksia. Ja sieltä numero 14 pietarilaisilta kantaa palloa tuommoisen 10 jardia tuon vastaanoton jälkeen ja palauttana Oksana Arbatova. Ja sitten pietarilaisten hyökkäys ja tuolta aikalailla 40 jardin linjalta lähdetään liikkeelle. Ja keskeltä lähdetään hakemaan palloa kantaa siinä numero 89 pietarilaisilta, eli Daria Riukko-Vetskaja, joka on tehnyt kyllä loistavaa jälkeä tänä vuonna naisten Vaatteriliigassa ja varmasti pietarilaiset odottavat hyvää peliä myös tänään. Ja sitten haetaan Eetolon laidasta numero 21 pietarilaisista Anastasia Rutschenkoa. Loistavasti siellä Rutschenkin puolustus taklaamassa. Sillä kuitenkin edetään jaardeja siten, että muutama jaardi jää vielä matkaa uusi yrityksiin, kun pietarilaisten 3. yritys lähtee. Jälleen palloa kantaa numero 29 Ryukovetskaja ja hyvin kantaa kiinni ja siitä joukkueelle uudet yritykset. Eli seuraavat yritykset lähtee tuosta 48 jaarin linjalta Ruttesin kenttäpuoliskolta. Siinä haettiin numero 7 Pietarin Maria Lebedevaa, mutta pallo ei jäänyt näppeihin tällä kertaa, joten toinen yritys lähtee tuosta ensimmäisen yrityksen samasta kohdasta. Ja katsotaan, mitä pietarilaiset keksivät seuraavaan peliin. Ja siinä sitten pelirakentaja numero 80 pitää pallon itse ja ottaa sillä muutaman jaardin, itse asiassa 4 jaardia, eli 3. yritys lähtee plus 43 jaardin linjalta.
Ja sitten syötökatko numero 90 Roosterstilta loistavasti ja palauttaa vielä palloa tonne tommoset parikymmentä jaardia. Ja siinä sitten Roostersin puolustus näyttää, että pelaamaan on tultu. Siellä numero 90 Anne Rasilahti käy nappaamassa karamellin ilmasta ja palauttaa vielä hienosti tuota Interia tuommoisen reilu parikymmentä jaardia ja ollaan tuolla pietarilaisten 32 jaardin linjalla. Katja Ranni painaa siinä 5 jaardia hyvää Roostersille. Toinen yritys lähtee 5 jaardia mentämään uusiin yrityksiin. Edelleen Roosters jatkaa tuota option-peliä, mikä on tietysti puolustajille haastavaa, koska siellä on monta pallonkanteen vaihtoehtoa ja puolustajat joutuvat tarkasti katsomaan, että kelle se pallo tulee. Siinä palloa kattaa numero 43 Roostersilta Maria Äskelä. Ja katsotaan, tuliko se jaardeja vai oliko se virhe. Joo, siellä on keltainen liina kentällä ja katsotaan tuomio. Joo, siinä on tosiaan kasvusuoksen tarttuminen. Joo, eli kasvusuoksen tarttumista näyttää päätuomari siellä. Eli sitten mennään 50 jaardia eteenpäin Roostersin näkökulmasta. Ja maalialue lähenee tiukasti, koska nyt oltiin jo tuossa 30 jaardin paremmalla puolella, niin sinne noin 9 jaardin linjalle. Ja vai pikkasen jäädä, eli heti tulee vielä, ollaan pikkasen päälle tuossa kympissä. Sittenkin. Hienosti pietarilaisten puolustus sisuutuneena tuosta, niin käy taklaamassa Jääskelän tuossa aloitusliinan tuntumassa suoraan ja toinen yritys lähtee. Vähän reilu 10 jardia matkaa mentämään maaliin, ja joten sitten vielä uudet yrityskin mahdollisesti pystyy saamaan, mutta tietysti Roostersin kannalta niin tässä haetaan touchdownia. Jääskelä painaa tehokkaasti. Nelisen jaardia. Eli nyt ollaankin sitten jo 10 jaardin sisällä maalialueesta. Ja hyvin näyttää purevan tuo Roostersin juoksupeli tänäänkin. Jääskelä nimittää. Neljä laitahyökkääjällä. Loistava taklaus. Pietarilaisten numero 4. Natalia Voroshilova käy taklaamassa sillä pallonkantaja ja sillä ei vielä maalia synny, mutta lähellä ollaan. Neljäs yritys lähtee. Ja aivan muutama jaardi mentävää maaliin tässä kohdassa. Palloa pelirakentaja, mutta ei aivan riitä. Siinä jäädään jaardista kiinni ja se tarkoittaa sitä, että hyökkäysluona vaihtuu yritysten loppuessa kesken.
ja kentälle pietarilaisten hyökkäys. Sinänsä hyvä hyökkäysvuoro, pallo saatiin edettyä, mutta viimeinen niitti tietysti jäi puuttumaan. Hyvää tässä on tietysti se ruhtaisi kannalta, aina kun puolustuksessa päästetään kentälle sillä tavalla, että vastustajalla 99 jäntiä mentävää, niin silloin myös pitää monta onnistumista tulla myös vastustajalla. Harmittavan lähelle jäi siinä ensimmäisessä pistesuoritusottelussa. Jälleen juoksemassa numero 89 Briuko Vetska ja hyvin juoksejakin. Ottaa siinä joukkoille uudet kyllä ottaa, eli uudet yritykset. Ja seuraava yrityksessä lähtevän tuolta noin 17 jaarin linjalta. Toistavasti paikalla Rustesin puolustajista esimerkiksi numero 20 Emilie Arkko taklaamassa siellä pallokanteja, mutta hyvin kyllä on mennyt perille tänään nuo heitot pietarilaisilta ja silläkin tullaan tuommoinen hyvä 4 jaardia eteenpäin. Eli toinen nyt lähtee 6 jaardia mentävä uusiin yrityksiin. Siinä menisi päästä Briukovetskai ja karkumatkalle, mutta onneksi siellä oli ruusteista numero 62. Tuula Möttönen taklaamassa ja pelasi tuon tilanteen loppuun asti, mutta tiukasti pietarilaisetkin pystyvät juoksemaan pallon kanssa. Uudet yritykset, esimerkiksi lähtee 37 jaarin linjalle. Ja kopit sen kun jatkuu tällä kertaa vastaanottajana numero 81 Anastasia Lutskysenko ja taklaamassa sieltä vastaavasti numero 81 Ruutsesilta Sari Kuosmanen. Hienosti lukee Roostersin puolustuksen linja tuon pelin ja siellä numero 74 ja 77 eli Heli Rontu ja Riikka Kallio ovat Briukovetskaian edessä ja sillä ei tule oikeastaan ollenkaan eteenpäin sillä pelillä. Loistavasti tarjoilee huippupalloja pelirakentaja. Jälleen vastaanottajana numero 81 Gorku Senko. Ja sillä tullaan sitten Aimo Harppaus eteenpäin. Eli ollaan jo lähes puolustavassa kenttää 48 jaarin linjalle. Pietarilaisten kenttäpuoliskolle ollaan jo tultu hyvällä hyökkäysvuorolla. Ja kyllä pietarilaisetkin ovat ihan pelaamaan tullut tänne Helsinkiin asti. Ja siinä sitten haettiin yhden käden koppia, ehkä enemmän kuitenkin taisi olla kyseessä pieni kommunikaatiokatkos. Haettiin numero 14 Oksana Arvatovaa siinä heitolla, mutta tällä kertaa tuo ei jäänyt vastaanottajan näppeihin, joten toinen nyt lähtee 48 jaarin linjalta.
on uima-atleetti tämä pietarilaisten numero 89 Briukotske ja taas sieltä kaivaa kuin kaivaakin joukkueelleen kerralla uudet yritykset ja aimoharppauksen lähemmäksi Roosters maalia aina sinne Roostersin 35 jaarin linjalle ja hienolla yksilösuorituksella kyllä jälleen kantaa palloa pietarilaisten keskushyökkäjä. Hienoja palloja tarjoillaan tällä kertaa numero 7 Maria Lebedeva vastaanotteella. Sille tullaan taas tuo kätevä 5 jardia eteenpäin. Eli toinen yritys lähtee ja 5 jardia mentävää siis seuraavia yrityksiä. Tämähän riittää. Jokainen, joka matematiikkaa ymmärtää, niin jos 5 jardia pääsee pelillä eteenpäin, niin silloin se riittää aina uusi yrityksiä. Ja lippu on kentällä, palloa kantoi siinä pelissä numero 24. Aleksandra Mansurova ja odotetaan sitten tuomareiden tuomio. Kiinni pidolta tänne koppiin. Joo, kyllä, kiinnipito. Eli 10 jardia tullaan takapakkia. Harmittavasti siinä nyt rikkoutuu tuo pietarilaisten rytmi, mutta katsotaan sitä vaikutusta. Toinen nyt lähtee, nyt sitten jää tuo 15 jardia mentävää uusiin yrityksiin. Ja tuota 40 jardin linjan tuntumasta jatkuvat pietarilaiset hyökkäykset. Jälleen palloa kantaa numero 29. Hyväksi havaittu taktiikka. Sillä tultiin muutama jardi eteenpäin. Kolmas yritys lähtee ja 12 jardia mentävä uusiin. Eli ihan oikein nyt sitten Roostersin puolustus kunnioittaa tuota kiertopelejä myös. Ja jokainen pelaa, kun pelaa loppuun asti, niin yleensä silloin myös tuo hyökkäys tuppaa jäämään lyhyemmäksi. Ja lippu kentällä. Katsotaan mikä on tuomio, siellä on muutamakin lippu, eli useampi tuomari näkee siellä sitten rikkeen. Ja siitä sitten uudet yritykset, eli siinä oli sieltä vastuuta häirintä. Ja sillä sitten pietarilaiset saavat uudet yritykset. Eli tuolta 22 jaardin linjalta lähtee ensimmäinen yritys. Ja nyt sitten on jo huonoa onneakin mukana. Elikkä siinä jää sitten pallonkantajalta pitämättä kunnolla kiinni tuosta pallosta. Ja Roostersille erittäin loistavasti tämä tilanne kääntyy. Elikkä pallon peittävät Roosters pelaajat ja sitten Roosters pääsee yrittämään seuraavaa hyökkäysvuoroa tuolta omalta 20 jardin linjalta. Siinä kyllä erittäin loistavasti tuo pietarilaiset näyttivät tuota hyökkäyksensä vaarallisuutta, kun marssivat tuon
70 jardia tuolta omalta maalialueeltaan, eli tiukka peli meille on tiedossa. Ja minuutti 41 on jäljellä neljännestä, eli nyt sitten katsotaan, saadaanko ensimmäisen neljännekselle jo myös pisteet. Ja Ronni painaa 6 jardia eteenpäin, loistava juoksu sieltä linjan läpi. Ja seuraavat yritykset lähtevät tuosta 26 jardin kohdalla. Siinä Jääskelälle palloa, mutta loistavasti on numero 4 Natalia Voroshikova taklaamassa pallokantajaa ja näin ollen siitä ei lisäjardia synny. Eli 3 yritys lähtee ja pikkaselle 5 jardia mentävä uusi yrityksiin. Tällä kertaa peli toimii ja Jääskelä tuo palloa uusien yritysten arvoisesti tuohon 30 jaardin linjan tuntumaan. Ja hyvin toimii myöskin tämä Roostersin juoksupeli. Ja näin annetaan kuluttaa sitten kellosta. Tuo ensimmäinen neljännes loppuu. Elikkä vaihdetaan tässä kohtaa sitten hyökkäys suuntaa. Elikkä etäisyys maaliin säilyy samana Roosters hyökkäyksellä. Vaikka tuo maalialue, jota tavoitellaan, vaihtuu. Eli jatkamme tätä toista neljännestä. Saman tien kun saadaan vaan kenttätasolla vaihdettua. Ja tosiaan tuo tuomari nostaa ja tuon pallon tuon päänsä päälle tuon neljänneksen päättymisen johdosta. Ja sitten seuraavan pallon riisto tapahtuu siellä. Elikkä pietarilaiset nappaavat pallon pallonkantajan käsistä ja riistävät sen itselleen. Elikkä nyt sitten pietarilaiset saavat korjattua tuon äskeisen pallon menetyksensä aika mahtavalla tavalla. Joten lähtee tuosta 40 jaarin linjan tuntumasta sitten pietarilaisten hyökkäys seuraavaksi. Loistavan taklauksen käy tarjoilemassa Roosters numero 95, Hilkka Rahkonen. Ja tosiaan tässä lajissa, jos tuo pallonkantajana jää tuonne linjan taakse niin sanotusti odottelemaan aukkoja, niin yleensä huonosti käy, koska puolustajat liikkuvat jatkuvasti tuota pallonkantajaa kohti. Siitä muutama jäädä takapakkia pietarilaisille.
Hieno heitto, hieno koppi, jälleen kohtaavat numerot 81 tuolla, eli taklaamassa siinä Roostersin Kuosmanen. Ja palloa vastaanotti Pietarilta numero 21, siis Korpu Tsenko. Kolmas yritys lähtee ja 10 jardia mentävä osi yrityksessä. Ja lippu on kentällä, katsotaan tuomio jälleen pallo. Kantoi numero 29. Riukko Venskaja. Siinä näette sitten kiinni pidolta tänne koppiin päin tuo, eli sillä tullaan sitten 10 jaardia taaksepäin. Kyllä. Eli tullaan tuonne 49 jaardin linjalle sitten, josta lähtee Pietarilaisten kolmas yritys. Ja ei näytä aivan riittävän uusiin yrityksiin täällä tuomareiden positiosta katsottuna vielä tämä yritys, eli kyllä, eli siinä jää sitten vielä 12 jardia mentävää uusiin yrityksiin. Ja siinä hienosti antoi painetta pelirakentajalle Rahkonen numero 5, mutta hieno tuokin heitto meni perille. Ja siinä loistavasti pelattu Roostersin puolustuksen takakentältä. Siinä ei sitten ollut vastaanottaja avoinna, vaan jälleen kerran vaihtuu hyökkäysvuoro yritysten loppuessa kesken pietarilaisilta. Ja tässä kohtaa sitten Roosters hyökkäys tuolta 42 jaarin linjalta hakemaan pelin ensimmäisiä pisteitä. Tilanne tosiaan tiukkaakin, tiukempi 0-0. Ronni kantaa siinä palloa, mutta ja menettää semmoisen rytäkässä vielä kypärän kielen keutuun, että se käydä sivun rajalla. Päintää yhden pelin verran tarkistamassa varusteet kuntoon ja sillä ei tultu eteenpäin tuolla yrityksellä, eli toinen yritys lähtee samasta pisteestä tuolta 42 jaardin tuntumassa. Sen jälkeen Virtanen kantaa itse palloa ja kantaa muutaman jaardin arvoisestikin. Tuommoisen 4 jaardia. Tuolla juoksua tullaan eteenpäin, eli kolmas yritys lähtee. Ja 6 jaardia on mentävä uusiin yrityksiin. Jäskelä painaa jälleen linjan läpi.
ja hienosti painaa, siellä on hyökkäyksen linjan blokit kohdillaan ja kyllä sieltä päätuomarikin näyttää, että puolet yritykset syntyy sillä pelillä hienosti juostuna ja tarkoittaa sitä, että tuo seuraava yritykset lähtevät tuosta 52 eli 48 jaardin päästä maalialueesta. Hienosti Jääskelä jälleen kantaa palloa tuosta 4 jardin arvoisesti eteenpäin ja toinen yritys lähtee tuolta 44 jardin linjan tuntumasta. Palloa kantaa kukas muukaan kuin Mari Jääskelä. Ja jälleen hienosti kantaa, eteenpäin tullaan. 2 jaardin päässä ollaan tässä vaiheessa uusista yrityksistä. Eli ollaan tuossa 40 jaardin linjalla, mistä lähtee sitten tämä seuraava peli liikkeelle. Ja siinä haettiin sitten reverse-peliä, mutta harmittavasti siellä pääsi pietarilaisten puolustaja kiinni Jääskelän kengänauhoihin, joten sillä pysyttiin paikallaan tuolla pelillä. Siinä oli nimittäin jo suuri osa pietarilaisten puolustuksesta menossa väärään suuntaan ja siinä onnistuessaan tuo peli on kyllä mahdollisestikin jopa aina touchdownin arvoinen, jos siellä ei puolustajat ole hereillä. Toivottavasti tietävästi puolustus oli hereillä tuosta tilanteesta. Ja Virtanen kantaa palloa itse ja kantaa uusien yritysten arvoisesti. Elikkä 36 jaardin linjalle etenee rustenhyökkäys tuolla Virtasen omalla juoksulla ja kyllä tässä hitaasti, mutta varmasti lähenee tuo Pietarilaisten maalialue, mutta tietysti haasteena on se, että vielä tänään pistokortissa ei ole nähty, eli vielä se pitäisi saada aikaiseksi. Ronni painaa 5 jardin juoksun hienosti ja nyt sitten tuomari aikalisä. Elikkä siellä on loukkaantunut pelaaja Roostersin puolelta, niin nyt sitten on molemmille joukkueille vähän mehua ja katsotaan, että mitä kävi pelaajalle, elikkä pelaajan turvallisuus tietysti ykkösasia lajissa. Ja näin peli jatkuu. Toinen yritys lähtee 5 jardia mentävä osi yrityksiin. Aggressiivisesti pelaa Pietarin puolustus ja tukimiehet varsinkin. Jääskelän hyvä juoksu tyrehtyy tuommoisen 2 jardin arvoiseksi. Siinä vaiheessa sitten mitataan tuo pallon tuonne kenttään, eli 3 jaardia jää mentävää vielä uusiin yrityksiin.
kolmas yritys lähtee. Jälleen sieltä löytyy tuo vanha taistelupari, eli Jääskelä ja Pietarlaisten numero 4 Natalia Voroshikova, joka ottaa Jääskeltä vauhdin pois. Aivan oikein, ja 2 jaardia jää mentävää tosiaan sitten uusia yrityksiään. Pitäisi näyttää, että Lusten lähtee pelaamaan tässä kohdassa, eli 4. yritys lähtee tuolta Pietarlaisten 28 jaardin linjalta. Loistavasti valittu peli tuohon kohtaan. Ronni rynnii siitä linjamiesten mukana uudet yritykset joukkueelle. Ja jälleen uudet 4 yritystä Roosters hyökkäykselle. 25 jaarin linjalta lähtee nyt sitten seuraava hyökkäysyritys. Keltainen liina on kentällä, eli tosiaan siinä sitten pietarilaiset nappaavat syötön katkon. Mahtavasti siellä numero 23 pietarilaisilta Anastasia Dikolskaja on nainen oikeassa paikassa ja nappaa pelivälineen ilmasta ja palauttaa sitä vielä muutaman jäädin takaisinkin päin. Ja näin ollen sitten hyökkäysvuoro jälleen vaihtuu. Tiukasta tilanteesta mennään. Ja siellä sitten tuomari näyttää kasvuokseen tarttumista Roostersille vielä, eli siitä mennään sitten vielä vastaanotto tai tuosta palautuksen päättymispaikasta vielä 15 jaardia Roostersmaalia kohti, eli siinä oli kyllä loistavasti pelattu pietarilaisten koko puolustukselta ja etenkin tuo numero 23 Anastasia Dikolskaja pelasi siinä arvokkaan pelijoukkueelle, koska siinä tultiin saman tien sitten myöskin tuon virheen. Ja rikkeen merkiksi 15 jaardia lisää, eli aina tuonne Roostersin korjaa vielä ollaan Pietari kenttäpuoliskolla, mutta aivan tuohon puolen kentän tuntumaan. Loistavasti pelaa tuossa tilanteessa numero 95 Roostersiin Hilkka Rahkonen. Lukeutta pokkia loppuun asti ja taklaa sitten vielä pallokantajan lippukentällä myöskin. Katsotaan sitten mikä on tuomareiden tuomio. Lippu heiluttiin siihen malliin, että se oli, siinä ei ollut sitten mitään rikettä. Ja toinen yritys lähtee 7 jardia mentävä uusi yritys. Thank you.
loistavasti pelattu. Siinä Roosters numero 11. Julia Turunen käy takkoamassa pallokantajan ja sitten otetaan happea. Ja tuolla on aika lisäkin näyttää tulevan. Touchdown Pietari Valkyries! Siellä loistava 1-1-suoritus jälleen. Numero 29 Daria Briukko-Vetska ja on pahan teossa. Loistavasti aivan tähän puoleen loppuun. Pelikellosta 2.21. Toista neljännestä. Siinä loistavasti rikkoo muutama takauksen vielä mennessä. Ja tällä tavalla tilanne 6-0 pietarilaisille. Tässä kohtaa kun lähdetään näköjään pelaamaan sitten lisäpisteyritys. Lisäpiste ei onnistu. Siinä loistavasti pelaa Roostersin linja ja oikeastaan yhteen, joten tilanne 0-6, jos mennään tällä tavalla kotijoukkue ensin. Mutta loistavasti siinä kyllä tuli päivän pisin peli ja samalla touchdown. Ja sitten valmistaudutaan Pietarasten potkuun. Siinä haettiin onside-potkua, mutta loistavasti Roosters sai pallon kiinni ja nyt sitten lentääkin liina myös kentälle. Katsotaan mikä on tuomio päätuomarilta ja siinä näytetään Roostersille rikettä. Joo, ja se epäurheilumman käytöksensä, varsinkin kun miettii vielä, että tässä on tuo linnalenti, niin se siis kertoo viestiä siitä, mutta ei mitään, Roosters hyökkäys sitten tuolta omalla 30 jaarin linjan tuntumasta sitten hakemaan vielä pistesuoritusta. 2:16 on pelikellossa aikaa, ensimmäistä puoliaikaa, eli sen verran aikaa sitten Roosters hyökkäyksellä tehdä taikojaan, ja toivon mukaan sitten Roostersin näkökulmasta taikoa myös samalla pisteellä tuonne taululle.
jälleen Jääskylä kantaa palloa, mutta hyvin lukee Pietarilaisten puolustustoonia, vaan etenkin tuo sivuttaisliikkeessä juokseminen ei hirveästi joukkueelle etua tässä pelissä anna, mutta siitä kuitenkin tuommoisen 3 yardia Jääskylä ottaa ruutteen sille. Ja hienosti pelaa Pietarilaisten puolustustoonkin peliin ja kolmasyys lähtee sitten. Ja sillä tulee itse muutama erilainen taaksepäin, eli 9 yardia jää uusi yrityksiin matkaa, kun kolmas yritys lähtee Lutte hyökkäykseltä. Kuvalla, mutta tiukka puolustus. Siellä on 3 pietarilaista pelaajaa pelaajaa varjostamassa Jääskelää, eli vaikka pallo olisi kohdettu tullut, niin haastava koppi se olisi ollut. Neljäs yritys lähtee ja tuo 9 yardia mentävää. Uusi yritykseen edusti haastavaa tässä kohdassa on se, että jos tosiaan uusia yritykseen saa aikaa, niin pietarilaista jää vielä sitten reilu minuutti aikaa tehtaalla lisää pistetauluun. Pilliin katsotaan mitä siellä tapahtui, eli korkea snappi meni Virtasen yli, mutta tapahtuu alun sitten väärä aloitus. Katsotaan, että se lähtee mitä missä vaiheessa potkaisemaan tuota palloa siitä. Se vaikuttaa, eli nähdään potkulaisen lentopotku. Siinä Roostersilta pallo tuonne puolen kentän tuntumaan ja sitten 51 sekuntia jää aikaa pietarilaisille lisätä johtoaan tässä, eli nyt sitten Roosters puolustukselta vaaditaan rantaisia hermoja ja taitavia otteita, jotta tuo päästään sitten tuosta Roostersin näkökulmasta 6-0 tilanteessa tauolle hiomaan taistelusuunnitelmia. Jälleen siellä haettiin tuommoisella keskipitkällä kuvalla Briukovetskajaa. Mutta tällä kertaa pallo ei jäänyt näppeihin, joten todennäköisesti lähtee edelleen tuo 10 jardia mentävää ja nyt tietysti 45 sekuntia aikaa kellosta. Tuolla numero 14, mutta tuo ei jää näppeihin ja tässä sitten pietarilaiset kevät myös, kun tuota kelloa on jäljellä 40 sekuntia ja mentävä on kuitenkin reilun verran, niin haetaan sitten heitolla pitkää peliä, koska tosiaan sitten tämä ensimmäinen puolijalta ei siirry toisen puolelle mitään muuta kuin pisteet, eli vaikka pääsee sentin päähän maalialueesta, niin siitä ei ole hyötyä sitten toisen puolen alkaessa, eli sinänsä maalit ja pisteet vaan siirtyy seuraavalle puoli ajalta. Jälleen väkivahva ja varma Briukovetskaja kantaa palloa ja kantaa uusien yritysten arvoisesti tuonne 35 jardin linjan tuntumaan ja
nyt sitten ottaa samalla myös Pietarin aika lisää totta kai, jotta saavat kellon pysäytettyä. Ja 32 sekuntia on pelikellossa aikaa tästä vaiheessa. Ryukovetskajaa, mutta heittää lyhyeksi. Jatkuvasti kyllä tuo Ryukovetskaja on tuolla ihan heitossakin vapaan, eli sinänsä vaarallinen pelaaja puolustuksen kannalta. Mutta toinen yritys lähtee ja tuo 35 jardia matkaa maaliin. Ja pelikielossa 28 sekuntia. Siinä kävi jo pallo vastaanottajalla käsissä. Numero 7 Maria Levedevan sormien läpi meni tuo pallo harmittavasti. Ja kellossa 23 sekuntia aikaa, kun lähtee kolmas yritys. Ja tietysti, jos tässä yritys loppuu kesken Pietarasta, niin mahdollisesti jää vielä siihen ruusteessakin jopa tehnyt pisteet tähän toiseen puoleen loppuun. Katsotaan, miten meillä käy. Ja siinä vastaanottajana numero 14 Pietarasta Oksana Arbatova ottaa eilen hienon kopi. Hienoja kaaria kyllä tarjoilee pelirakentaja numero 20. Pietari aika lisä tässä vaiheessa, että kello pysähtyy, 15 sekuntia jää vielä aikaa kelloon, koska tosiaan tuo pallon kantaja ei sitten päästy tuolta sivurajasta yli, eli tosiaan sivurajasta pallonkantaja menee viimeisten minuuttien aikana, niin silloin pelikello pysähtyy. Neljäsyötys lähtee ja 15 sekuntia kellossa. 31 jaardia suurin piirtein mentävää maaliin. Mutta sitten se päästään jännittämään tämä puolen
kauden loppuun, että saa se pietiläiset vielä tehtyä pisteitä. Hello.
Thank you.
Ja tervetuloa myöskin striimi kuuntelijat tänne, eli tilanne tosiaan 06 Pietari johtaa. Ja valmistaudutaan tosiaan toisen puolen aloitus potkuun. Ja koska pietarilaiset saavat tuon ensimmäisen aloituspotkun vastaanottaa, nyt on sitten Ruhteisen vuoro vastaanottaa palloja. Lähdetään katsomaan, että miten sitten tämä toinen puoli aika lähtee rullaamaan. Eli tosiaan nyt sitten on ollut 20 minuuttia aikaa joukkueella hioa taktiikat kuntoon ja merkata sieltä vaarallisemmat vastustajat ja katsoa, mikä on sitten oman joukkueen vahvuudet, kun lähdetään toiseen puolen ajalle. Onside-potkua haetaan jälleen pietarilaisten toimesta, mutta hienosti pallon nappaa numero 11 Roostersilta Julia Turunen. Ja tällä tavoin Roosters hyökkäys pääsee loistavasta kenttäasetelmasta ensimmäisen hyökkäysvuorolleen tällä puoliajalla. Ja aina tuosta 47 jaarin linjalta näyttää sitten pietarilaisten maalialueesta Roosters hyökkäys hommiin. Jääksellä on juonut voimamehua sitten puoliajalla selkeästi ja ottaa heti hienosti Videari juoksun siihen. Ja toinen yritys lähtee Roostersilta ja hienolla aggressiivisella pelillä heti tähän toiseen puoliaikaan lähtee Roosters hyökkäys ja katsotaan mikä löytyy sitten seuraavaksi pelivalikoimassa. Jälleen palloa Jääskylälle, sillä tullaan jardin verran eteenpäin. Eli kolmas yritys lähtee ja kolmisen jardia mentävää uusiin yrityksiin. Sieltä sitten pietarilaiset saavat merkattu tuon Jääskylän tuon juoksun pois. Ja siellä sitten, vaikka pallo irtoaa käsistä, niin tuomarit ovat viheltäneet jo pilliin. Ja tuliko sille jopa uudet yritykset sitten? Kyllä, kyllä. Hienosti Ronni painaa taas tuolta linjan keskeltä ja ottaa joukkueelleen sitä uudet yritykset. Nyt on sitten uutta virtaa Roostersin hyökkäyksen pelissä. Koska takaajoasemasta lähdettiin tänne puoliajalle. Tuolla 35 jaarin linjan tuntumassa ollaan. Ja sieltä lähtee seuraavat yritykset. Ja siinä menee sitten peli pilalle ehkä jonkun mielestä, mutta loistavasti Virtanen siinä kuitenkin yksilösuorituksella sitten ottaa jaardeja. Tuommoisen viitisen jaardia tänne koppiin katsastuna. Ei aivan, eli tuommoisen 4 jaardia sittenkin. Mutta hienosti siinä tuon korkean snapin jälkeen kuitenkin saa tilanteen korjattua ja otettua 6 jaardia joukkueelleen. Siinä pelirakentaja numero 5 Virtanen. Ja nyt sitten käy huonosti toisen kerran jo tuon säpin kanssa ja nyt sitten sitä rokotetaan ihan pallon menetyksen verran, eli Pietari peittää pallon ja tarkoittaa sitä, että pietarilaisten hyökkäys lähtee sitten hyökkäämään tuolta omalta 35 jaardin linjalta. Siinä harmittavasti muutama epäonnistunut aloitussyöttö ja kostautuu sitten ihan näinkin brutaalilla tavalla tässä kohtaa peliä.
jälleen palloa kantaa numero 89 Daria Briukovetskaja ja hienosti kantaakin uusien yritysten verran. Ja näin ollen sitten kentän silloin paranee entisestään, eli tuonne oman 45 jaarin linjalle. Sieltä lähtee sitten Pietarasten seuraava hyökkäysvuoro. Ja taistelee parina. Siellä jälleen nämä 81-set. Hienosti pelaa siinä ruhteessa puolustuksessa Sari Kuosmanen ja taklaa pallon kantaja, mutta siinä myöskin tuon hyvän taklauksen lisäksi oli erittäin hyvä kiinniotto ja sillä tultiin 5 jardia eteenpäin, joten toinen nyt lähtee ja ollaan jo Roostersin kenttä puolella sen 40 jardin linjalla. Kukas muukaan kuin 29 Briukovetskaja ottaa siitä kerralla sitten juosten uudet yritykset joukkueelleen ja tuonne 37 jaarin, korjaan 36 jaarin linjalle tullaan tuolla juoksulla. Tuo on nopea, tehokas tuo tossipeli kun se toimii ja sillä tullaan jälleen sitten uusiin yrityksiin Pietarin toimesta. Tällä kertaa taklaamassa Roosters numero 90. Anne Rasilahti pysäyttää sitten Briukovetskajan juoksun, mutta jälleen sillä kuitenkin saadaan sitten uudet yritykset. Eli tehokkaasti toimii tuo pietarilaisten yhteys tuossa hyökkäyksen linjasta ja sitten tuon keskushyökkääjän juoksusta. Eli tehokkaasti etenee kyllä myöskin Pietari tällä ensimmäisellä hyökkäysvuorolla ja toisella. Toisella puolella. Ja vaihtelu virkistää tällä kertaa palloa kantaa numero 24 pietarilaisilta Aleksandra Mansurova. Ja hänkin kantaa kyllä väkivahvasti tuoda palloa aina tuonne Roostersin 15 jaardin linjalle. Eli nyt kyllä on tultu sitten aimo harppauksi, eli aivan yhden käden sormilla laskettua pelimäärällä tuonne aivan ruuhteessa maalialueen tuntumaan, että pietarilaiset hyökkäävät tehokkaasti. Siellä taklaamassa Roosters numero 72. Merle Zeman pysäyttää numero 24. Aleksandra Mansurovan juoksun, mutta jälleen tuommoinen vahva 4 jardin juoksu tuossakin. Ja toinen yritys lähtee 6 jardia mentävä uusiin yrityksiin. Ja tällä kertaa sitten Darian Briukovetskaja on maalin teossa laitahyökkäjän paikalta, eli touchdown Pietari Valkyries. Tilanne 0-12. Loistavasti siinä oli mukana Kosmanen numero 21, mutta ei aivan saanut käyttää strategiseen paikkaan. Ja tällä tavalla sitten Briukovetskaja ja sai tuo pallon pidettyä halussa. Ja siellä tuomareiden kädet nousevat ylös lisäpisteen onnistumisen merkiksi, eli tilanne tässä vaiheessa 0-14. Niin musiikki kuuluu. Okei, kiitos. Joo.
ja siinä haluttiin sitten taas onside-kikkiä pietarilaisten toimesta. Roosters onneksi jälleen se napataan turvallisesti kiinni, eli Roosters hyökkäys pääsee sitten hyvästä paikasta tuosta aivan puolustuksesta kenttä, eli 50 jaarin linjalta sitten hakemaan ensimmäisiä pisteitänsä. Ja kyllä nyt sitten Roosters hyökkäys on tietysti harmittanut nuo monet palomenetykset, eli sillä on sitten vältytty noilta pisteiltä samalla, eli nyt sitten toivotaan Roostersille tehokasta hyökkäysvuoroa. Ja pallo kantaa Jääskelä. Viidenjärvinen. Kuten neljänjärvin verran, eli tuohon 46 jaarin linjalla. Siitä lähtee sitten seuraava hyökkäys. Loistavasti taklaa siellä kertomatta puolustus vähän peli päällä ja siitä ei sitten jaardeja tulee Roostersin. Minä otan sille kolmas yritys lähtee uusi asia mentävä uusi yritys. Pallon kanssa ja ei ota siitä jaardeja. Kuitenkaan siellä tiukasti pelaa kyllä tuo pietarilaisten tukiosasto. Siellä näyttää olevan numero 22 pietarilaisilta, eli Olka Denetsina taklaamassa Virtasta. Eli 40 lähtee ja edelleen tuo 6 jaardia mentävä uusi yrityksiin tuossa puolen kerran tunnuksi. Kyllä sieltä Ronni taistelee joukkueelle taas tiukasta paikasta olleet yritykset. Ja näin ollen Roosters hyökkäys saa taas hengestää helpotuksesta, koska uudet 40 tulee. Ja seuraavat lähtee tuolta 40 jaardin viivan tuntumasta. Ja tilanne tosiaan tuo 0-14 ja pelikellossa aikaa 4:30. 2-3-4. Kentäen lähtee hakemaan itseäärdiä, mutta siinä loistavasti paikalla numero 79 Veronika Lacina pietarilaisilta estää siinä isomman pelin syntymistä, että siellä tullaan jaakin verran eteenpäin nyt pian ja mennettävä uusi yritys. Tiukasti ja loistavasti pelaa tällä hetkellä koko pietarilaisten puolustus niin linjassa kuin sitten siellä tukimiehistössä. Ja se tarkoittaa sitä, että tuosta linjan läpi on kyllä tällä hetkellä mahtavaa haastavaa juosta. Eli kohdassa lähtee ja edelleen tuo 9 jaardia mentävää uusiin yrityksiin. Ensinnäkin Roosters.
Niin. Ruotsalaisista numero 81. Sari Kuosmasta. Mutta tuo hetki jää lyhyeksi. Eli sitten ollaan tuon paikan edessä, ennen toinen sieltä mentävää, eli se nyt lähtee Ruutseen hyökkäykseltä. Mennävää uuteen yrityksiin ja tuo uuteen syrkäksi ja sitten muuttuu entisestä. Ronnin, mutta ei näytä riittävän uusi yrityksiin tuo heitto ja kiinniotto yhteensä. Eli pietalaiset sitten pääsevät jälleen hyökkäämään ja tuo ensimmäinen lähtee tuolta Ruusessin 30 jaanin linja. Koska siellä sitten pallo on taas karkumatkalla, mutta näyttää siltä, että pietalaiset kuitenkin onnistuvat peittämään, eli siinä hyvällä juoksulla tullaan taas jardia eteenpäin ja tuommoinen 70 jardia, 6 jardia siitä tultiin eteenpäin, eli onnea sitten taas pietalaisilla matkassa suosissa itse. Palloa kantaa kukas muukaan kuin Daria Riakovetska ja tällä kertaa uusi yritys täällä ja hienosti sieltä kyllä taas rikkoi muutaman taklauksen itse ja sitten edelleenkin kun on hyökkäyksen muutipopit osunut kohdilleen, niin puolustuksella on kyllä haastavaa tehtävä ollut pysäyttää tänään ja katsotaan onnistuuko tuo pysäyttäminen vielä tämän pelin aikana. Syötönkatsokin lähellä, mutta niin vain sieltä pallon löyti numero 17 Evgenia Podojenitsin ja hienosti koppasi ja otti sit jaardeja joukkueelle, eli toinen yritys lähtee 4 jaardia mentävä uusiin yrityksiin ja hyvin rullaa nyt siis Pietari hyökkäys niin juoksulla kuin heitoilla tässä kohtaa peliä, kun 1.30 on 3.4 vielä jäljellä. Kentällä siellä palloa kantoi numero 24 pietarilaisilta, eli Aleksandra Mansurova, ja taklaamassa oli 93 Sonja Kirmanen Ruhtessin puolella lippukentällä. Ja Ruhtessin, joka katsotaan esitellä. Kyllä, niitä otetaan sitten sisään. Mitataan
sitten se tulee, koska olen viisi arjaa, niin mennään uusi yrityksiin, eli sitten seuraava hyökkäys lähtee tuon 32 jaardin linjalta ruuhkaisesti kenttäpäivästä katsotuna. Ja näin pietarilaiset marssivat taas lähemmäs seuraavia pisteitä. Haettiin Brian Kuvetska ja jälleen siinä heitolla, mutta siellä oli sitten jo tarpeeksi puolustajia ja vähän tuo heittokin meni pitkäksi. Mutta tietysti tuossa on mahdollista pitää tuo puolustus varpaillaan heittämällä ja juoksemalla. Eli se tarkoittaa sitä tukimia, jolla on jotenkin tekemään paljon töitä katsoa, mihin peli menee ja heitetäänkö vain joku juostaanko. Eli toinen nyt lähtee 32 jaarin linjalla. Siinä haettiin sitten screenipeliä Briukovetskajalle. Onneksi siellä on sitten taklaamassa Merle Ziman numero 72. Ja 30 tilanne oikein. Ja sai sitten Briukovetskajan kiinni, mutta sille tuli kuitenkin jälleen jardia eteenpäin. Eli kaksi jardia mentävää sitten uusiin yrityksiin. Siellä taklaajana numero 62 Roostersilta Tuula Möttönen. Mutta nyt sitten katsotaan tarkasti, että siitä edelleen tosiaan uudeltyksi, eli se oli sen verran lyhyt heitto. Eli samalta linjalta lähtee sitten seuraava. Yritetään sitten samalla meidän päättyykin neljännes. Eli 0-14 tilanteesta lähdetään sitten jännittämään viimeistä neljännestä. Tällä kertaa sitten Briukovetskajan harmiksi tuo kenttä onkin pahin vastustaja ja hän kaatuu siellä omia aikojaan ja hän on tolennuksessa heistunut lisäämisen on myöskin se klikki kentällä ja myöskin saadaan nyt se tuomio. Eli olemme joukkueen siinä pelissä virheet tai rikkeet, mutta ne kuullaan toisensa, eli tuo neljäs yritys lähtee samasta kohdasta, eli kumpa jälkeenpäin yrityksiin. Thank you.
siinä jälleen tosiaan vasemmalle. Haetaan. Ryhmäkomentajalle on itse asiassa, että se on pieni. Kantaa numero 5 Hilkka Rakkonen ja kantaakin siitä lähes suuri tyrkykset joukkueelle, eli Jaari vähän jäädään uusista yrityksistä, kolmas yritys lähtee ja tosiaan tuolla Jaari niin menee vaan uusiin. Siitä uusia yrityksiä, neljäs yritys lähtee ja nyt sitten taas ollaan jännä äärellä, koska pelikello kuuluu jatkuvasti ja tätäkään viimeistä neljästä ei ole enää jäljellä 10 minuuttia ja 5 sekuntia kello käy, eli nyt tässä sitten jos luutteet haluaa tämän, tämän ottelun voittaa, niin sitä otetaan piiriin. Ei ole ensimmäinen pikkisuoritus piki miten, koska piti sitten taas tietävästi kello on tappaa tehokkaasti. Ja Ronni rynnii joukkueelleen siinä nimenomaan yksilön suosituksella uudet yritykset ja muutama jäädy meillä päällekin. Hyvä, eli 40 jäädyn linjalta lähtee sitten Roostersin seuraava hyökkäyspeli. Yeah.
Virtanen pitää palloa ja juoksee pallon kanssa. Hyvä harppaus eteenpäin. 5 yardia. Eli 5 yardia jää sitten uusi yrityksiin ja 3 yritys lähtee. Ja jatkuvasti kyllä tietysti tuo kello käy, eli 8:30 jäljellä koko peliä ja 3 yritys lähtee 5 yardia mentämään. Tällä kertaa palloa kantaa Jääskelä. Ja aivan siihen uusi yritys tuntumaan, eli nyt ollaan jaardin päässä sitten uusista yrityksistä ja 4 yritys lähtee. Siinä harmittavasti tuo pallo jää pikkasen taakse laitahyökkääjästä. Numero 21, Kuosmanen ei aivan saa tuota palloa kiinni ja näin ollen hyökkäysvuoro vaihtuu sitten yritystä loppuksi kesken. Ja näin ollen nyt sitten taas Roosters puolustukselta vaaditaan urotekoja tässä kohtaa, jotta Pietarilaisten kellon tappaminen saadaan kuriin ja ennen kaikkea tietysti hienoa tässä olisi, jos puolustus pääsisi vaikka tekemään ensimmäisen pisteen Roosters sille. Jälleen haetaan Briukovetska ja tällä kertaa pallo ei jää hyppysiin, joten toinen yritys lähtee tuolta Roosters 4-8 linjalta ja 10 jäädä mentävä uusi yrityksiin. Pietarilaisilla tosiaan tässä vaiheessa kiire vaan loppuu ja sinä syödä kelloa. 7:40 on jäljellä viimeistä 4. Numero 24. Aleksandra Mansurova kantaa palloa. Ja siellä sitten useampikin takaa-aikasta tuossa linjan läpi yrittää juosta hyvin. Roosters puolustus pysäyttää ja näin ollen tuolla pelillä ei tulla jaanteja eteenpäin, vaan 3 yritys lähtee edelleen tuolla 48 jaarin linjalle. Tuomio. Numero 14. Oksana Arvatova. Tuolla heitolle ei joka ei kuitenkaan käsin jää. Ja siinä on sitten loistava käänne Roostersin kannalta. Siellä numero 16 Roostersilta Isabella Liemonen nappaa tuon hyvän heiton Interiksi ja palauttaa sitä tuommoisen 40 jaardia
aina tuonne pietarilaisten maalialueen tuntumaan, eli tuolta 16 jaarin linjalta pääsee sitten Roosters-hyökkäys toivon mukaan omaan pistetiliin. Nyt oli kyllä semmoinen peli, että tällä on uimavaikutus sitten, ei pelkästään on kenttäasetelmaa, mutta myöskin joukkueen energiaa. Virtanen piti sinne itse palloa ja ei kuitenkaan jardia siitä, eli toinen yritys lähtee ja 16 jardia matkaa maaliin tuosta pisteestä. Tämä olipa kyllä hieno juoksu tuossa Lievosen tuon syötön katko ja reilu siivu vielä vastustajan maaleja kohta. Jääskelille tarjoillaan palloa ja tullaanko sillä sitten 2 jardia eteenpäin. Kolmas yritys lähtee. Ja nyt tietysti vaadittaisiin sitten parempia siivuja tässä kohtaa, koska kellossa on 5 minuuttia 40 sekuntia aikaa ja kuitenkin Roostersilla tarvitsee vähintään 2 touchdownia edes päästäkseen tasoihin, joten nyt sit vaaditaan hyviä ratkaisuja. Törmäilevät Roosterslaajat toisiinsa, harvittavasti Roostersin näkökulmasta. Muutama jarrisella kuitenkin tullaan eteenpäin, eli maalialue lähenee, mutta nyt sitten neljäs yritys tietysti aiheuttaa tietyt reunaehdot tälle pelille ja sen onnistumiselle. Ja kyllä vaan pietarilaiset pysäyttävät Rakkonisen pallonkantajana, mutta loistavasti siellä pietarilaisten numero 78 on pysäyttämässä tuon pelin ja tällä tavoin sitten hyökkäysvuoro vaihtuu yritysten loppuessa kesken harvittavasti Roostersin puolelta. 4 minuuttia 40 sekuntia aikaa vielä ottelua, eli mitä tahansa periaatteessa voi käydä, mutta nyt sitten tietysti jälleen kerran odotetaan Roosters puolustukselta ratkaisuja, jos sitten Lievonen vielä vaikka toisen syötön katko tässä ottaa ja palattaa sen maaliin, niin sitten tietysti peli on aivan eri. Siinä juoksee itse Elena Proskuri kova. Sitten pallon kanssa ja ottaa siitä joukkueelleen 5 jardia. Hyvää ja kello käy 4 minuuttia 20 sekuntia aikaa pelikellossa, kun pietaraiset lähtevät tuosta 17 jaarin linjaltaan yrittämään seuraavaa peliä. Ja nyt sitten alkaa väsyttä jännittää siellä Pietarin sentteriä ja huono aloitusnäppi tippuu sitten pelirakentajan sormista. Siitä tullaan sitten tuo hyvä äskeinen peli taaksepäin ja vähän päälle, eli 7 jaardia takapakkia. Tämä on tuonne omalle 10 jaardin linjalle ja nyt sitten tarjoillaan kyllä tässä Roosters-puolustukselle hyvää paikkaa iskeä. Kolmas yritys lähtee. Neljännelle yritykselle jää vielä sitten 4 jaardia mentävää. Elikkä tiukoksi menee tässä kohtaa 2 minuuttia 55 sekuntia pelikellossa. Ja pelikello tietysti käy, elikkä nyt sitten
jos pietarilaiset tästä uudet yritykset saavat, niin haastavat se menee, mutta tietysti niiden yritysten viisi asiaa mentävä, eli kaikki on vielä mahdollista. Aika lisä Pietarin Valkyrie. Vähän jo povattukin Isabella Lievosen toinen Interi oli lähellä, mutta ei aivan. Ja tietysti tässä voi sitten joku taktiikko miettiäkin, että jos neljäs yritys on ja epäonnistunut heitto tulee, niin sehän tarkoittaa sitä, että ruusteet hyökkäys pääsee tuolta yrityksen aloituspaikalta tuon oman yrityksen aloittamaan. Eli nyt sitten ollaan tuolla 18 jaardin linjalla, mistä ruusteet hyökkäys pääsee sitten etenemään, ja 2 minuuttia 28 sekuntia on jäljellä pelikellossa. Pelirakentaja käy takaamassa numero 32. Julia Bobrova jahtaa hienosti ja nyt sitten toinen yritys lähtee. Eli tuolla ei epäonnistunut heitto, siitä ei tule takapakkia eikä liikuta eteenpäin, eli tuolta 18 jaardin linjalta lähtee seuraava yritys. Siinähän jäädään jäästelään heitolla, mutta heitto ei mene perin, eli siinä on jälleen sitten hukkana paikalla numero 4. Tukinainen Natalia Voroshilova jahtaamassa pelirakentaja ja näin ollen 30 lähtee edelleen sieltä 18 jaarin linjalla. Touchdown Helsinki Roosters! Mari Jääskelä juoksee sieltä joukkueelle ensimmäiset pisteet ja 2 minuuttia 10 sekuntia on vielä tätä peliä jäljellä, eli tiukaksi vetää vielä loppua kohti, eli siitä 6 pistettä Roostersille ja nyt sitten katsotaan, että lähdetäänkö pelaamaan vai potkaisemaan, kun peliltä näyttää, eli nyt lähdetään jahtaamaan 2 pistettä ja tietysti jos molemmat lisäpisteet tässä ruhteessa onnistuu, eli vielä toisenkin tasoinen tekemään, niin silloin tarvitsee sitä, että mennään siihen johtoon ja saa. Ja siellä sitten tuomari levittelee käsiä, eli se heitto ei mennyt perille. Siellähän nyt Kuosmanen kaatui tuossa omassa joukkuvassaan ja nyt sitten Helsinki Roosters lähtee potkaisemaan. Kellossa tosiaan aikaa 2 minuuttia 10 sekuntia.
on pitänyt mielessä lopussa, niin sitä joukkoja tehdä. Pitkään potkua päätyy ja lopettamaan sinne ja hakemaan sitä sen puhuta yhdyttä. Tehdään spesiaalista lopputyöryhmäpaikalla ja näin potkaisemaan sitä tiikka-asetta. Ja heittämässä numero 22 pietarilaisilta Anastasia, korjaan Olga Venezina. Joten 2 minuuttia 8 sekuntia jää kelloa, niin tässä tietysti 2 minuutin varoitus ja aika lisät käyttöön samalla joukkueella kellon pysäyttämiseen. Pohtivat porukalla, mihin tuo pallo asetetaan ja katsotaan päästöön, niin se tiedät. Ja se näkyy sieltä viime kerralla kentällä, että on molemmille ja siinä se sitten pohti uusitaan näköjään. Kyllä. Taksepäin sieltä voi olla 10 jaa. Näin tulee.
sieltä 150 miljardin linjalla lähtee sitten pietarilaisten ensimmäinen yritys ja aika lisää ruhtus. Siellä punnertaa Ilkka Rahkonen Briukovetskajan maahan ja näin ollen kolmas toinen yritys lähtee tuolta samalta kentän puolimatkasta eli 50 jäädä linjalta ja hienosti Rusted Sports pelaa, mutta tietysti kello kuluu eli minuutti 28 sekuntia edellä ja kello käynnissä. Loppuliitti tälle pelille hienosti jälleen kantaa Daria Briukovetskaja palloa uusien yritysten arvoisesti ja vielä parikymmentä jardia päälle ja näin on sitten se pelikello saadaan eli alle minuutti eli 57 sekuntia ja siellä se näytetään polvea Pietarin toimesta ja nyt sitten katsotaan kautta ja kokemus sitten loppu seremonia tulossa. Yeah.
Pallo ylös. Viimeisen neljäksen päättymiseen pelin loppumisen ja tämä tarkoittaa sitä, että Pietari Valkyries hienon pelin johdosta sitten päätyy naisten vaahteriliikan finaaliin vastaan Helsingin Wolverinesia. Tuli kiitos yleisölle ja toimittajalle ja pelaajille ja valmistaudutaan sitten kiittämään vielä joukkueen parhaimmistoa ja pelin parhaimmistoa ja kiitos tästä vaiheesta. Kiitos myös striimiä seuraajille. Täältä näin. Ja Helsinki Roostersin joukkueen arvokkain pelaaja, Most Valuable Player from Helsinki Roosters, numero 95, Hilkka Rahkonen. And the Most Valuable Player of the Game is from Pietari Valkyries, number 89, running back Daria Briukovetskaya. Thank you, Pietari Valkyries, for a great game and a great season, and we wish you the best of luck in the final. Kiitos striimin seuraajille ja ei muuta kuin jännittämään sitten tuota finaalia.